Onnittelut on voitosta ja kolmesta pisteestä. Se tuli melkoisen taistelun jälkeen. Minkälaisen otteluna itse näet visirin lävitse? No joo, kiitos. Oli taas tiukka matsi, että tiedätte, että ei tule ole helppo peli. Että haluttiin vaan lähteä parantamaan tuosta Saipa-matsista, mikä hävittiin, ja kamppailla ja taistelemaan, niin saatiin palkinto siitä. Niin, tämä oli ikään kuin vähän jatkumoa siitä Saipa-pelistä. Saipa-pelissä tilanne oli se, että periaatteessa Saipalla ei paineta, teillä kaikki paineet, ja tänään asetelma oli ikään kuin vähän sama. Niin minkälaista latausta siinä joukkojen kanssa käytiin läpi ennen peliä, että tavallaan se Saipa-matsin tuska saatiin poistettua? No ei siinä ihan hirveän, että tiedettiin, että meidän pitää parantaa kamppailuilmettä ja sitä, että halutaan ottaa se voitto. Että ei sen suuremmin käyty mitään muuta läpi, että pidettiin vaan huoli, että joka jatkaa valmiina kamppailemaan tänään voitosta. Sulle tänään varmasti myöskin henkilökohtaisesti suht iso päivä, edellinen maali, ensimmäinen päivä joulukuuta Lukkoa vastaan, ja nyt tuo 13 ottelun pitkä maaliton putki, toki siinä oli myöskin nuorten kisat välissä, se katkeaa komeasta proffan syötöstä, niin vähän fiiliksiä tuosta kyseisestä maalista, mitä se itselle antaa? No joo, teki hyvää kyllä taas pitkästä aikaa, että paikkoja on ollut kyllä paljon ja tolpat kilissyt ja kyllä oli kiva, että meni sisään, että proffa laittoi millin tarka lätyn sinne ja pääsi golf swingillä pistää sisään siitä, niin oli kiva kyllä. Kuten sanoin, niin golf swingi, jos ei tuolla tasoitus laske, niin ei sitten millään. Seuraava peli tulee sitten parin päivän päästä. Siellä on odottamassa vastassa Lukko ja jälleen kerran Satakunnan derby. Niin minkälaisena puhdin tämä nyt teidän joukkueelle antaa ottelun tai kolmanteen ottelun tällä viikolla? No kyllä varmasti antaa lisäboosti, että halutaan ottaa voitto vielä vikasta matsista, että saadaan kruunattua tämä viikko ja Satakunnan derby, niin mikä se hienompaa, lähdetään Raumalle taistelemaan voitosta taas. Viimeinen kysymys vielä liittyen toiseen ketjukaveriin Markus Davidsoniin. Miltä se peli, hänen peli näyttää omiin silmiin, nimittäin ainakin pistesarake, se tuntuu karttumana nyt tällä hetkellä aika kovaa tahtia. No joo, tuntuu, että kaveri on kyllä liekessä, että aika hyvällä jalalla painaa menemään ja hyvällä prosentilla tekee häkkejä, kun saa paikan, niin mukaan siinä on toisella laidalla viilettä. Siltä se myöskin näyttää. Onnittelutaan vielä Lennin voitosta ja Tsemiä kohti lauantaita. Yes, thanks.